No moi! Jos sinä haluat tietää, miten tehdä glögi, kyllä minä vielä sinulle näytän. Lorin kanssa. Okay. Ensimmäinen, sinun täytyy ottaa 2 vai 3 desilitraa vettä. Kata sitä kattilaan. Nosta sitä 5 kokonainen maustenelikkäitä, 1 keppi kanelia ja 5 unseja sokeria. Sekoita sitä. Anta kiehua hiljalleen 15 minuuttia. Sitten rasita mausteet. Kata 4 pint musteherukan mehua. Ja 1 pullo punaviiniä. Lämmitä sitä. Polvilasilla 1 teelusikka mantelian ja teelusikkaan rusian kanssa. Kippis! How do you guys like it? It tastes like rice. Nina, puhu suomea. Se maistuu hyvältä. I have some rice. Hey Hannah, I got an almond. Yay! Yeah. What does it mean? That means you have a year of good luck or you're gonna get married in a year. So I hope I don't get married. I don't want to. Oh, voi miksi suola? Sä olet nuori. ja tämä on jotain kaikki koppi tarvitsee tiedä. Tiskitaan! Oh.